Pekka Niemelä, onko maailmankappavaukseen valmistautuminen sujunut odotetusti? No, meidän joukkueen osalta se on sujunut odotetusti, mutta vähemmän odotetusti noiden lumiolosuhteiden puolesta. Että siinä on ollut kyllä enemmän tai vähemmän haastetta, mutta me tehtiin oma suunnitelma ja pystyttiin ihan tekemään mallikas, kun vertaa niin kuin muihin maihin, että ollaan ihan pelissä mukana. Niin, olitte Saksassa valmistautumisleirillä ja mitä siitä reissusta jäi käteen? Siitä reissusta ja ilman muuta käteen se, että me pystyttiin tämä talvikausi aloittamaan niin, että me saatiin tekniikkaa varmistusta, me saatiin välineitä optimoitua, me saatiin tarpeeksi hyppyjaalle tämmöiseltä keinotekoiselta jääladulta, joten siinä mielessä niin hyvä leiri. Arvioin vähän, että ketkä on tällä hetkellä Suomen mäkijoukkueen kuumimpia nimiä? No, Suomen mäkijoukkueen kuumimmat nimet niin kuin ihan tämmöisen ennakko arvion mukaan voisi sanoa, että Hautamäki, Happonen ja Koivuranta. Mutta myös muut Kanolli on kehittynyt hyvin, että muut olisi sitten semmoisia enemmänkin yllätyksiä, ja niitäkin toki voi alkukauden aikana tulla, mutta nämä ekat kolme nimeä on nyt viimeiset leirit osoittaneet parhaasta hyppäämistä. Myös muut Kanolli on totta kai kehittynyt. Onko odotettavissa, että kauden mittaan tästä kansallisesta ryhmästä jopa nousisi haastajia sitten ihan A-maajoukkueeseen? No, kansallista ryhmästä A-maajoukkueeseen on, siinä on ehdottomasti mahdollisuutensa, että siellä on Jarkko Määttä, Kalle Keituri, Juha-Matti Ruuskanen ja Sami Niemi, kaikki omat mahdollisuutensa. Mutta niin kuin sanoin, että ehkä nämä neljä nimeä nyt viimeksi mainittuna, niin on olleet sellaisia, tai aikaisemmin mainittuna, jotka on niin kuin selkeästi osoittaneet niin kuin semmoista vähän erottumista porukasta. Sanoit, että muillakin mailla valmistautuminen on ollut hyvin pitkälti samanlaista, niin osaatko arvioida kuitenkin sitä, että missä he menevät verrattuna Suomen maajoukkueeseen tasollisesti? No, me oltiin viime leirillä niin kuin Saksa, Slovenia, Puola oli meidän kanssa maahyppäjien mäessä, ja kaikilla heillä on niin kuin maailmantähtiä, ja me oltiin kyllä siinä pelissä oikein hyvin mukana, todella hyvin. Ja vielä loppuun, että minkälainen kisa erikoismäen kisasta on odotettavissa? No, erikoismäen kisasta on odotettavissa todella mielenkiintoinen, että kausi on alussa ja pitkä kausi eessä ja paljon on pelissä, vähän on hyppyjä, mutta tulee varmasti tosi mielenkiintoinen kisa.